Suomessa olemme tottuneet kylmiin ilmoihin, mutta oletko ikinä tullut ajatelleeksi, kuinka tappava säämme saattaa olla? Sanotaan, että tarjoan sinulle tilaisuuden voittaa suuren summan rahaa. Olen jättänyt lämpimään mökkiin 1 000 000 euroa odottamaan sinua, ja ainoa tehtäväsi on taittaa 5 kilometrin mittainen matka mökille 40 asteen pakkasessa alasti. Päätät ottaa haasteen vastaan. Keskellä metsää sijaitseva mökki on lähin rakennus sinusta katsottuna ja tiedät missä se on. Pystyt siis valtamaan sinne suorinta mahdollista reittiä. Nouset ajoneuvosta keskellä metsää ja ojennat vaatteesi minulle ikkunan välityksellä. Matkasi alkaa tästä. Tällä hetkellä ruumiin lämpösi on noin 36,5 astetta. Mökki on 5 kilometrin päässä. Matka vie sinulta normaalin ihmisen kävelyvauhdilla 1 tunnin. Kysymys kuuluukin, selviätkö tunnin alasti 40 asteen pakkasessa? Entä jos vain juokset kävelemisen sijaan? Silloinhan viettäisit huomattavasti lyhyemmän ajan kylmän sään armoilla. Asia ei ole niin yksinkertainen. Kun olet paikoillasi kylmässä ilmassa, menettämäsi ruumiin lämpö säteilee ympärilläsi, luoden sinulle eräänlaisen näkymättömän suojan kylmää ilmaa vastaan. Mitä nopeammin juokset, sitä pienemmäksi tuo suoja käy. Juostessasi siirryt kehosi lämmittämästä ympäristöstä uuteen, kylmempään ilmaan. Lisäksi juokseminen nostattaa tuulen vastusta ja täten pakkasen purevuutta. 40 tuntuva pakkanen muuttuu kovaa juostessasi 50 tuntuiseksi, jossa pystyt viettämään entistä vähemmän aikaa jäätymättä hengiltä. Juostessasi elimistösi toki muodostaa suhteessa enemmän lämpöä kuin ympäriltäsi katoavan ilman aiheuttama ruumiin lämmön menetys, mutta tuo prosessi alkaa vasta kun kykenet ylläpitämään 20 kilometrin tuntivauhdin koko matkan ajan. Vasta tällöin juoksemisesta alkaa vähitellen muodostua paikalla oloa parempi vaihtoehto. Selviät siis suuremmalla todennäköisyydellä tunnin 40 asteen pakkasessa pysymällä paikoillasi, kuin juostessasi päätä pahkaa edestakaisin. Jos sinun ei siis tarvitsisi edetä, vaan ainoastaan selvitä tunti alasti pakkasessa, olisi paras vaihtoehto tietenkin hyppiä paikoillasi, jolloin kehosi tuottaa lisää lämpöä, mutta et menetä vartalosi tuottamaa lämpösuojaa. Mikäli kuitenkin päätät juosta, sinun tulisi pystyä ylläpitämään 4 kilometrin Cooper-vauhtia jatkuvasti, joten eiköhän jätetä juokseminen pois laskuista. Voit siis juosta tai kävellä, lopputulema on jotakuinkin sama, kunhan etenet verkkaista kävelyvauhtia etkä jää paikoillesi. Lähdet kävelemään mökkiä kohti. Matkaa on noin tunnin verran. 40 asteen pakkanen aiheuttaa jo 3 minuutin jälkeen ensimmäiset vauriot paljalle ihollesi. Tästä eteenpäin solusi alkavat vähitellen kuolla, joskin kiihtyvällä tahdilla. Sormiasi ja jalkojasi kihelmöi ja niistä alkaa vähitellen katoamaan tunto sormien ja varpaiden päistä alkaen. 10 minuutin jälkeen sormiesi ja varpaidesi tuntoaisti alkaa lopullisesti katoamaan jalkapohjia myöten. Varpaasi kestävät normaalisti sormen päitäsi paremmin kylmyyttä, mutta jatkuva kosketus kylmää maata vasten ei vastaa arkisia olosuhteita, jossa sinulla on esimerkiksi kengät jalassa, mutta ei hanskoja lainkaan. 15 minuutin jälkeen jokaiseen kehonosaasi koskee. Ruumiin lämpösi on laskenut 35 asteeseen ja jo tässä vaiheessa hypotermia alkaa osoittamaan ensimmäisiä elonmerkkejään. Väriset. Veresi alkaa vetäytyä raajoistasi kohti tärkeimpiä sisäelimiäsi, kuten sydäntä, aivoja, keuhkoja ja maksaa kohden. Sykkeestäsi tulee tiheämpää ja epäsäännöllisempää. Sydänkohtauksen riskisi kasvaa sekunti sekunnilta. 1/2 tunnin kuluttua ihosi on kalpea ja veren sokerisi on koholla, glukoosin käytön ollessa hidastunut merkittävästi. Hengityksesi nopeutuu ja kylmä ilma alkaa entistä enemmän vahingoittamaan keuhkojasi. Olet tähän asti pysynyt jotakuinkin aikataulussa ja mökki odottaa miljoonineen 2,5 kilometrin päässä. Ruumiin lämpösi on 34 astetta.
tästä eteenpäin matkan tekosi hidastuu. 40 minuuttia on kulunut. Kävelyvauhtisi on vain muisto entisestä. Olet taittanut viimeisen 10 minuutin aikana ainoastaan 600 metriä. Mökille on siis 1900 metriä. Liikkeesi ovat hidastuneet jo niin suurissa määrin, ettet kykene pitämään riittävän suurta kävelyvauhtia yllä pysyäksesi aikataulussa. Tunnet kipua, jonka tapaista et ole koskaan kokenut ympäri kehoasi. Tunne on epämiellyttävä. Et osaa sanoa, paleletko vai polttaako ihoasi. Suuri osa ihosolustasi on kuollut ja sinun on vaikea hengittää. Ruumiin lämpösi on 32,5 astetta. Raajoisi koordinaatiokyky alkaa pettää. Aivosi kärsivät sekavuudesta ja näet vaivaa pysyäksesi tajuissa. Liikkeesi hidastuvat entisestään ja kun 45 minuuttia on kulunut, olet 1,4 kilometrin päässä rahoista. Huuliesi, korviesi, sormiesi ja varpaidesi kärsimät vauriot näkyvät vaalean sinisen sijaan tummaan sinisinä. Veren kiertosi on heikkoa ja epätasaista. Sykkeesi alkaa kiihtyvyyden sijaan laskemaan. Olet suuressa vaarassa saada sydänkohtauksen. 50 minuutin kuluttua ruumiin lämpösi on 31,5 astetta. Kamppailet pysyäksesi tajuissa. Etenemisesi on hidasta ja sairaaloinen kihelmöinti alkaa helpottaa. Kivun katoaminen on kuitenkin vain eräänlainen harha. Kehosi tekee kaikkeensa taistellakseen vaikeaa hypotermiaa vastaan ja tulet hetken päästä tuntemaan yhä suurempaa tuskaa. Olet kilometrin päässä lämpimästä turvapaikasta. Koska kivun tuntosi on hellittänyt hetkeksi, pystyt tästä eteenpäin pitämään pienen hetken yllä samaa nopeutta kuin hetki sitten ilman, että se laskee. Tunti on kulunut. Alkuperäisen suunnitelman mukaan sinun pitäisi jo suunnitella takkatulen ääressä rahojasi törsäämistä, mutta kylmä on kangistanut sinut lähes paikoillesi ja liikuntakykysi alkaa katoamaan täydellisesti. Olet 200 metrin päässä rakennuksesta. Kuitenkin olet vähällä tukehtua hengiltä, mikäli sydänkohtaus ei koidu sinun kohtaloksi ennen keuhkoisi vaurioiden ollessa liian kattavia jatkaksesi elävien kirjoissa. Kärsit koko vartalosi kattavista suurista kipuaalloista ollessasi vain kiven heiton päässä kohtalokkaaksi osoittautuneesta mökin ovesta. Ruumiin lämpösi on 30 astetta. Pakotat kehonosiasi liikkumaan onnistuen vain, mikäli omat poikkeuksellista sisua. Suurin osa on jo tässä kohtaa menettänyt tajuntansa, mutta sanotaan, että olet keskivertoa sitkäämpi tapaus, joten pystyt jatkamaan. Pyristelet vielä 5 minuuttia ovea kohti. Vaikean hypotermian johdosta et pysty etenemään 200 metriä kyseisessä ajassa. Lyhistyt viimein liikuntakyvyttömänä maahan. 5 kilometrin mittainen matkasi on kestänyt 65 minuuttia. Olet hyvässä lykyssä vain metrien päässä oven kahvasta, mutta vaikka saavuttaisitkin rakennuksen, eivät voimasi tai koordinaatiokykysi riitä oven aukaisemiseen. Ruumiin lämpösi on laskenut alle 30 ja menetät tajuntasi. Tässä kohtaa Finnish Finest avaa oven sillä ehdolla, että tykkää tästä videosta. Millin mä pidän kuitenkin itselläni. Mä käytin tän tekemiseen varmaan parikymmentä eri lähdettä, ja soitin myös muutamalle lääketieteen ja fysiologian professorille tästä aiheesta. Netistä löydetyt lähteet mä linkkaan deskiin. Ihmisiä harmoin laitetaan tän kaltaisiin testeihin, muuta kuin mun videoissa, mutta tää 65 minuuttia on kiitettävän lähellä sitä totuutta, mitä hyväkuntoinen, hieman ylipainoinen nuori aikuinen selviäisi näissä olosuhteissa. Lievä ylipaino siis auttaa sua sietämään enemmän kylmää, mutta sitä ei kuitenkaan saa olla liiaksi, ettei sun massa hidasta sun etenemistä. Kiitos kun jaksoit katsoa loppuun ja tilaa ihmeessä kanava niin et missaa tulevia videoita.